ovatko kylmiä? Niissä ei ole kesää, mutta ei talveakaan. Lämpötila pysyy aina samana. Ilma on kostea, mikä seikka hyödyttää eliöstöä. Olio on vahamainen ja vaalean kelmeä. Pitkä keskivartalo, 4 jalkaa, punaiset korvat. Se nostaa kuonoaan kuin sokean kissanpennun ja käärmeen risteytys. Pyrstö on melamainen, olemus mutkalla. Mielelläni peruisin koko tämän alaspäin viettävän Haadeksen matkan, mutta käytävä takanani on kapea ja matala ja täynnä sellaista väkeä, joka tahtoo perille, maksoi mitä maksoi. Pääni yläpuolella hipsii kusenvärinen juoksujalkainen, kaikilla 48 jalallaan. Tahdon tappaa sen heti. 自画像2011。洞窟が冷たいのか。洞窟には夏はない。かといって冬もない。一定の気温を保ち、しっとりと湿った内部は生き物に適している。生き物は蝋のように青白く、胴長の4本足で赤い耳がある。体がぐにゃりと曲がり、尾は貝のように扁平で、目が見えない子猫と蛇を掛け合わせたような顔をしている。できることなら、ここできびすを返し、死に出の旅を取りやめたい。だが、引き返す通路は狭い上に天井が低く、人がひしめき合っている。皆、何が何でもここから抜け出したいのだ。頭上で薄黄色のムカデの48本足がざわざわと動く。私はムカデをすぐにでも葬りたい。Mitä me tiedämme? Tieto alkaa epäilemisestä, kuten runous. Miksi runoilijat runoilevat, kun parhaita runoilijoita olisivat matemaatikot? Otetaan vaikka alkuluvut, niiden määritteleminen, ilmaisun täsmällisyys. Puhumattakaan äärettömyydestä, ellipseistä, soikioharpeista. Jos runous olisi ajattelemista, ajattelua, matemaatikot ja fyysikot olisivat parhaita runoilijoita. Jos runoudessa olisi parhautta, parhain runoilija olisi Kopernikus, Giordano Bruno, Galilei. 私たちは何を知っているのだろう。知識は疑うことから始まる。そう、詩のように。なぜ詩人は詩を書くのだろう。優れた詩人とは数学者だろう。無限や楕円や楕円コンパスはもとより、素数についても的確に表現し定義する。詩が考えること。思考であるなら、数学者や物理学者は優れた詩人だろう。詩の中に優れたものがあるのなら、優れた詩人とはコペルニクスであり、ジョーダン・ブルーノであり、ガイレイだろう。2,725 astetta. Pitkään on maailma jäähtynyt, alkuräjähdys kaikunut, avaruus laajentunut. Sitä ennen mustat aukotko yhtyivät rajusti. Ikuisuus on määrä, jota kehämäiset universumit hiplaavat. Räjähdyksen kajo havaittiin, mitattiin ja punnittiin kuin vauvan rääpäle, mutta gravitonit piileskelevät piileskelemistään tässä imemisen ja jakaantumisen ja painovoima-aaltojen puurupiilossa. Painovoima pudottaa ihmisen kaivoon. Kaivon pohjalta voi kurkistaa toiseen maailmaan. Kaivon pohjalta voi löytyä muistijälkiä ajan tuolta tuolen. 絶対温度 2.725K。 長い間世界は冷えていた。最初の爆発が起きると宇宙は緊張した。そしてブラックホールだろうか衝突し合体した。永遠とは円盤状の銀影にかかる昼食後だ。爆発の残光は観測され、赤ん坊のように大きさや重さが測られた。だが重視力は吸引と崩壊と重力波とかくれんぼしていて姿を現さない。重力は人間を穴に落とす。穴の底からもう一つの世界が覗き、
彼岸の記憶の痕跡が見つかるだろう。 Matemaatikko puhuu alkuluvuista, lääkäri alkueläimestä, etnofuturologi alkukodista, antropologi alkuihmisestä, kirjallisuuden tutkija alkusoinnuista, kosmologi alkuräjähdyksestä. Runoilija viipyy yhdyssanan ensimmäisessä puolikkaassa. 数学者は素数について、医者は原生動物について、民族未来学者は元凶について、人類学者は原始人について、文学研究者は党員について、宇宙論者はビッグバンについて話す。詩人は複合語の最初の語根にとどまっている。 Rakennetaan maja, johon voi käpertyä. Majassa on pehmeä akustiikka ja siellä alkaa nukuttaa. Saisiko majaan mandariinin, pähkinää, näkkileipää? Minä jään eläkkeelle tähän majaan ja aina on oleva joulu ja lumiukko ja ihmeellinen on elämä. Nojaan patjoihin ja peittoihin, dersu usalaan. Venäläiset heinät ja kunnollinen lumipesä suojaavat minua äkkiä nousseelta myrskyltä ja Siperian tiikeristä puhumattakaan. 小屋を建てよう。体を丸めて柔らかい音を聞きながら眠りに落ちよう。小屋にはみかんとナッツとライ麦クリスプを持っていきたい。私はここに隠居する。クリスマスと雪だるまと奇跡の毎日が待っている。布団にくるまってデルス・ザーラに身を委ねる。ロシアの干し草と雪室がにわかに立ち上がる嵐から守ってくれる。もちろんアムールトラからも。どうも。